Tässä on Tukholman tänään tehdä spessu live-video. Tehdään jälkiskorotit. Me ollaan tosiaan lähes Vuokattiin reissuun. Tai ollaan jo matkalla puolesvälissä. Ja sitten me käydään Vuokatin superparkissa. Eli eikö se ollut maailman isoin? Ja sitten me käydään siellä kylpylässä ja niin tehdään videoita. Mä teen videoita siellä. No. Sitten siinä on Rafinha. Tuo on itse asiassa aika hieno kortti. Tällainen yhteiskortti. Tällainen koulustannan kaverilta. Judel. Ja siinäkin on tämmönen Judbelgihami. Aika hieno. No niin. Sitten lallaput. Kaverilla tämmösen ihan hullun Pokemon-kortti. Onks tää hyvä? Kertokaa. Sitten mä sain, mulla on Ousmane Dembele, Harry Kane, Cole Palmer,